Viime videossa vaihdettiin uusi potkuri ja ajettiin se saman tien Karille. Tässä videossa tsekataan millaiset damaget siitä tuli ja laitetaan vihdoin se hissi tonne perään. Tosiaan viimeksi saatiin potkurille 1 solmu lisää vauhtia. 30 pitäisi päästä, eli 4 solmua vielä puuttuu. Katsotaan löytyisikö hissillä niitä puuttuvia solmuja vielä. Särkeähän me laitettiin jo hissi kans, mutta me ei oikeastaan katsottu silloin yksitellen, mitä mikäkin vaikutti. Niin nyt kiinnostaa, että kuinka paljon se hissi oikeasti vaikuttaa. Nyt ihan aluksi kuvataan vielä nopeasti, miltä toi moottorin korkeus näyttää täällä, kun ajetaan plaanissa. Ja saadaan siitä hyvä vertailupiste sitten tulevaan. Tossa oli norppa just äsken, vai mikä se on, hylje? Ei oo tossa DJistä zoomia, mutta mä koitan täällä puhelimella saada sen tähän videoon, jos kaveri tulee vielä ylös. Näitkö se? Me yritettiin ajaa lähemmäs ja kysyä kaverilta vähän kalavinkkejä, mutta valitettavasti se ei halunnut paljastaa salaisuuksiaan. Hyljen nähty. Hyvä päivä. Vedetään veneplaania ja katsotaan moottorin korkeutta tuossa ajossa. Meidän tietojen mukaan ton moottorin levyn kuuluisi olla vedenpinnan päällä, kun ajetaan plaanissa. Ja sen takia me lähdettiin tätä hissiä asentaa. Mähän on siis jostain syystä viime aikana ollut ihan vakuuttunut, että nuo hissit on niinku taikalaitteet, että tälleen veneen suorituskyky paranee. No tänään se sit lopulta selvii, että onks täis mitään järkeä. Me ollaan tässä mattoleatturi edessä ja tänään oli jalkapäivä, niin tiedätte mitä pitää tehdä. Roopehan ei ole mikään mahtavin peruuttaja, mutta laitettiin se nyt ajaa tietenkin meikän faija-autoa. Toivottavasti pysyy peilit ja kaikki ehjän. Voi olla muuten disukkamies vähän kireenä. Yes sir. Onks meillä liinoja? Joo, ei tosiaan liinoja mukana. Samalla kun meidän kaveri lähti tuomaan meille liinoja, niin me lähdettiin testaamaan tämmöstä 300 heppasta vesijettiä. Oletteko ikinä nähnyt surullisia ihmisiä jetskien kyydissä? Erilainen asennuspäivä tänään. Joo, se pitää olla virkistäytymispäivä. Hissi menee yötöihin. Molemmilla oli aika ekoi kertoi vesijetin kyydissä ja uskallettiin vähän painaa onneksi kaasua. Hienosti kulki tää vehjä. Liinat saapu, ai että. No niin, nyt siirretään vene tähän puun alle ja käytetään puuta meidän moottorinosturilla. Joo, ei tarvitse tallia. Ei tarvii, me näytetään teille, ettei tarvii. Ei. Joo, pitää kiinnittää tosiaan tää nosturi. Kiitos. Tää on täydellinen. Kuulemma Espoossa 100, eli aletaan tekemään nopeammin. Nyt on liina täällä. Voidaan nostella. Joo, kyllä tuo vähän tommoista sadepilven tynkää saattaa tulla, mutta sieltä tuli Spider-Man puusta. Just. Meillä on muutenkin tää puu tässä kattona, että jos sataa, niin ei niin sada niin paljon. Mites meidän... Noin. Meillä on tosiaan tällä kertaa tilattu Jenkeistä. Saatiin halvalla Kiina-hissi. Oli kai tää sekunnilleen 130 €, et ne on vähän nyt BCB jälkeen noussut, mut nyt on jämerä muuten. On jämerämpi. Tosiaan aikaisempi hissi oli se 6 milliä paksu alumiinia. Joo kai. Niin tämä mittasin niin oli 9 milliä paksu. Nyt on jämerämpi. Et katsotaan. Tää nyt ainakin kestää. Kyllä varmaan, mut katsotaan seuraavaksi sopiiks ruuvinreijät. Joo. Viimeksi ei sopinut reijät kohilleen, niin katsotaan miten käy tällä kertaa. Meillä olisi tosiaan tallikin täällä, mutta tehdään ulkona. Kesä. Vähän jetteilyä ja ulkona puhastelua, niin eikö se ole ihan jees? Oh. Tässä on muuten sitten optimaalinen työmiehen asento. No niin, kyllä se voimakin sieltä tuli. Kyllä on ihan ketterää kaveri, kun pystyy vielä puissa kiipeä ja olla tommosissa asennoissa. Mietin kun jengi ei tiedä minkä ikäisiä me ollaan. Jep, mitäkään ne veikkaa? Kyllä sitä tallia vissiin vähän tarvittiin. Joo, no vähän tarvitaan. No niin, ei osunut sitten hissiin ja venereijät kohdilleen, niin täytyy tehdä uudet. Tästä tykkään. Joo, ei ollut ihan 15 minuutin homma, että tosiaan meni vähän yötyöksi kyllä tää nyt. Yövuoro alkoi just ihan hyvältä näyttää. Nyt ainakin osuu reijät kohdilleen tältä puolelta. No niin. Nyt oli muuten oikeasti hyvä idea tehdä tää tässä puun alla, koska täällä sataa. Meillä ei saada ollenkaan. Kesäilta ja ulkona puuhastelu. Onko parempaa? Ei ole parempaa. Toimii. Ja muuten hiukan nopea ruuvaaja tuolla tällä hetkellä. Ei halua tulla videolle, mutta shoutoutit tolle ruuvaajalle. Saisi hissi kiinni. Jatketaan huomenna, käydään testaa vesille. Huomenna pitää muistaa myös näyttää damaget, mitä tuli Karilla, josta me ei ole vielä itse katsottu tuonne pohjalle. Mut potkuri oli ottanut vähän osumaan. Mennäänkö nukkuu? Mennään nukkuu. Huomenta. Ollaan selvitty yön pimeydestä. Nyt olisi hissi asennettu
unohdettiin näyttää teille se alkuperäinen korko. Mutta oli tosiaan, mitäs se oli, pari senttiä pohjatason alapuolella oli toi meidän roiskeläppälevy, kavitaatiolevy. Antiventilaatiolevy. Just näin. Keksikää itse omia nimiä. Mut voidaan näyttää nykyinen korko. Nyt tulee tonne niinku ihan pari senttiä tosta pohjasta. Näyttäis aika täydelliseltä. Tämähän on tosiaan nyt niinku alin mahdollinen korkeus. Joo. Et me ei saada niinku yhtään alemmas tätä. Ei saada, mutta näyttäisi aika täydelliseltä. Ylemmäs meistä ei varmaan edes haluta, kun ei tässä mitään. Tällä hetkellä ei ole tekemässä mitään vauhtivenettä. Tässä on suuri sallittu moottori 75 HP. Ja me ollaan tehty tutkimusta. Tohatsu 75 HP on muunnettavissa 145 HP. Please Tohatsu, antakaa meille vähän ilmastotuotetta tänne päin. Eipä mennä siihen sen enempää vielä, mutta Ehkä joskus. Viime videossahan me ajettiin Karille ja aika paha kolahdus tuli. Katsotaan nyt vähän damagea, mitä siitä tuli. Elikkä tosiaan meillä oli ihan uusi potkuri vaihdettu ja nyt se potkuri näyttää, no vieläkin melkein ihan uudelta. Tossa näette pientä jälkeä yhdessä ja toisessa lavassa on tossa 2 jälkeä. Siinä on kaikki mitä tuli potkuriin. Selvittiin tosi vähällä. Mun mielestä tää on niinku uusi. En tiedä onko. Voi tähän jotain olla, mutta tää oli myös vähän kärsinyt jo alun perin, että ei silleen mitään merkittävää. Mut mites meidän pohja? Se osui tänne vasempaan puoleen. Huonosti vähän näkyy nyt kamerassa, mutta ei me täältäkään löydetty mitään uutta jälkeä. Miten voi olla, Roope, että ajetaan kiville, mutta ei käy mitään? Se on Joosepien tuuri. Meillä on muutama gelkoottikohta, mitkä pitää paikata, niin me paikkaillaan ne jossain kohti. Minkä takia asennettiin toi hissi, niin halutaan tää vene kulkea 30 solmua, koska me ollaan katsottu, että nämä kiilarkot niinku muilla menee tuommoisella 60 koneella 30 tuolla potkurikoolla. Yritetään saada kulkea se nyt 30. Ja toinen, mitä Roope halusi, että meidän viistokaijun anturi näkee sit paremmin, kun ei ole perämoottori tossa edessä, niin toivottavasti saa ajaa myös sitä asiaa. Lähdetään testaa. Heillä on liinat kiinni. Tämän videon toisen liinasekoilun jälkeen saatiinkin vene laskettua ja päästiin lähteä testiajolle. Tää on niinku myytinmurtajat hommaa, et mulla on semmonen käsitys, että 1-2 senttiä pohjan yläpuolella toi mikä levy, niin pitäisi olla niinku optimaalinen. Katsotaan, onko se. Nyt se selvii. Nyt se oikeesti selvii. Ja meillä on tosiaan viime videossa katsottu huiput, niin 27 solmua, vähän vajaa 6K kierroksia, 5900 ehkä. Katsotaan mitä nyt menee. Kertokaahan meille, että tää uusi potkuri alkanut pitää tämmöstä laahaavaa ääntä. Mistä se johtuu? Laitetaanko me se momentti vähän liian tiukalle? Mikä momentti? Ei meillä mitään momenttia vain ollut. Se on vedetty, ei ollut irvistysmomentti, mutta semmonen... Oltiin käyty kuitenkin salilla just silloin. Jep, niin oltiin, saattoi kyllä mennä kireelle, mutta nyt on lupa laittaa. No niin. Testataan. Ainakin moottori pysyy kyydissä. Sutii vitusti. Meneekö jopa vähän hitaampaakin? Hitaampi on nykyään. Joo. Tosiaan ei kannata asettaa hissiä. Ei ainakaan tämmöiseen normiveneeseen ehkä ole vörtiä. Jos yrität tehdä vauhtivenettä, niin sit joo. Ja toivottavasti tää nyt toittaa siihen kaikuluotaimeen. Ei tää hirveesti huonontunut. En tiedä lähteekö toi jopa kivemmin plaaniin nyt, mutta ei me vauhtia saatu. Mut voisiko toi olla niinku potkuri sitten, että se sutii, että pitäisikö siellä laittaa niinku rosteri sitten, mutta ei me haluta tähän laittaa. Ei me kyllä tähän aleta laittaa. Tää on vähän tommonen. Sitten jos aletaan laittaa, niin laitetaan se 75 ja Just siitä kutitellaan vähän lisää. Siihen käyttöönhän toi hissi on sit aivan täydellinen. Et ehkä me haluttiin tässä vähän ennakoida jo jotain tulevaa. Voi olla, että mä laitan Tohatsun markkinointitiimille viestiä, mutta ottakaa kanava tilauksen ja tykätkää. Niin saadaan meille Tohatsu tähän alle. Niin. Mut tässä vaiheessa oikeesti iso kiitos kaikille, ketkä on kattonut videot, tykännyt ja tilannut kanavaa. Et me ei oltais ikinä uskottu, että tää lähtee näin hyvin. Niin hitto on jees nyt tehdä näitä juttuja. Ainakin tää viisto-ongelma nyt näytti vähän ratkonneen, eli tässä näkyy vähän tässä vasemmalla puolella on toi perämoottori jälkeen, mutta tää
kuva piirtyy tänne suht hyvin tänne vasemmalle puolelle nyt. Et siinä on pientä häiriöä tulee vielä moottorista. Ennen oli selkeä ero trimmi alhaalla näissä puolissa. Nyt ei juurikaan mitään eroa, et siihen toi ainakin auttoi. Eli vörtti. Oli vörtti tehdä. Kannattaa laittaa. Kalastusmessuilta lähti 2 tonnin luotain ja samalla vaimoluotain. Just näin. Ja näin. Ja sen takia on pojilla aikaa tehdä kalavideoita. Let's go! Sitten viimeinen testi vielä tältä reissulta. Eli meidän pitää testaa, että meillä tuli aika paljon, noin 12 kiloa lisää peräpainoa ja sitten vielä vipuvarttaa tonne moottorin tuolla kauempana. Niin saa nähdä, että onko noi veden tyhjennysreijät nytten vedenpinnan alla, kun tää on tyhjänä tuolla laiturissa. Et voiko tän jättää merelle nyt yön yli? Toinen vähän avataan. Vesi valuu ulos eikä sisään. Kaikki kunnossa. No tosiaan nyt on ainakin perämoottorihissin myytti murrettu, että se ei aina tosiaan mikään taikalaite oo. Tällä kertaa vauhti tippu. Se riippuu ihan veneestä ja sun paketista. Ja mä luulen, että sit jos meillä olisi 145 heppari, niin toi tulee ihan paikalleen. No niin. Se oli sit kohta seuraavia haasteita. Ajatellaan, että potkuri tulee Norjasta, niin voidaan sun mökkiprojekti Totta, jättää. Särkeen on tulos aivan huikea potkuri Norjassa. Mä en malta odottaa, että se tulee postiin, koska sit lennetään. Ei mitään, jos tykkäsit meidän meiningistä, niin laita likeä ja tilaa kanavaa ja hyvää kesää!